Missäs meidän varikko on? Mitä? Niinku, aah, tässä on tämmönen. Nice. Kiirehdi, X. No nyt kyllä kiirehtii. All right. Varokorkki. Jep, jep. Varo nyt sitten. Pikkusen. No niin, hyvä. Tää on joku uusi juttu vai? Onks tämmöstä ollu? Nyt me ei enää mennään lujaa. Kiitos. Vai täällä on varikko? Tarkistan varikko. Oh my god, siis mulla ei rahaa tohon. Häh? Jumalauta, nyt... Okei. Okay. Pankkiautomaattia ei löydy läheltä. Right. Sehän meillä on automaatti. Poliisilaitoksen lähellä on automaatti. Pakko olla. Ja nyt tästä... Ah, no niin, eli karttaa merkkaa waypointia tosta vaan. Tää on kyllä paras. Kiirehdi. Anteeksi, voiko mennä vähän lujempaa? Ja punaisia päin. No niin, mä... Harjoitellaan. Tää ehkä vähän ihmettelee nyt, mutta... Mitä? Okei, harjoitellaan. Ja what up? No, terve herra uuni. Ja what up, ei se uuni, se on ainakin huuri, bitch, hyppäksen keissi. Ei se on huuri. Herra juuni, olisi tilanne päällä, bensan loppu ei rahaa, pystytkö auttaa? Missä on? Minä en tiedä, missä minä olen, tässä X-huoltoasema. Bro, heitä mulle keppsi. Onks missä vähän? Onks sinne varikon lähellä vai mikä keissi? Mikä keissi? Onks just siellä varikon lähellä vai? Ehkä joo. Laitan teille sijainti. Jää, ei. Laita mulle vielä sijainti. No niin, mennä. Terve. Terve, herra uni! Joo, what's up? Jää, uuri. Mutta ei, mikä te keissi on? Jaa, mikä keissi? Anteeksi, bensa kuluu. Sammuta auto. Aivan pieni hetki. Pieni hetki. Aie tarvitaan jees. Terve kaveri. Yeah, what's up? Kari. Bolle. Yeah. Mä en tuu muistaa tot nimeä, mut... Ai, mitä starit jopa appu? Mietin tässä vaan, kun rahal joppu. Ruoka tarvii, bensa tarvii. Yeah, of course. Täytyyks paljon sä tarvii? No... Pari kymppi. Ai, venna. Ai, myyty phone number. Eikö niin, aivan, mä saan täältä mennä. Mhm. How are you sleeping, that shit? Ei mulla rahaa antaa sulle, vittu.
Hän kuuntelin. Hän tarvii huutlaune. Hän tuu sulle ja mä en tuu sinne brynssiä. Hän se maksit mulle 3x toi back. Ei, tämä homma jäin toimi kuulee. Hei kaveri, nyt sitten kaveri, kuules nyt herra uuni. Homma menee sillain, että sinä annoit mun rahaa ja minä pidän rahaa, okei? No, ja sä maksat sen backin. Ei, sä maksat backin se vielä. Sä maksat meille triplaan backin. Ei, homma ei toimi tällä nyt. Homma ei toimi tällä nyt. Se toimii just tällä. Homma ei toimi nyt tällä. Kaverit. Minä en tee töitä kellekään mulle, okei. Minä olen Boleslaus Farkasova. Te ette tiedä kuka minä olen, mutta te tulette kyllä tietämään vielä, okei. Jee. No niin. No siitä voidaan olla monta mieltä. Voin maksaa nyt heti. Mutta se maksaa tuplan ton backin. 208. Äsken oli tripla, teidän täytyy pitää teidän sananne. Tuo vie teidän... Bro, ei sillä ole niin väliä, tiiäks. Ensi oli tripla. Mä voin tiputtaa sitä, että sä tuplat takaisin ja se käy meillä ihan hyvin. Ei. Maksat sä ne tuplat vai? Mitä sä haluat? Homma ei toimi näin. Herra Juuni, minä laitan sinulle rahat takaisin, okei. Saman tien. Minä en ala ole velkaa kellekään. Minä en ala ole velkaa kellekään. Herra Juuni, minä ei. Nyt minä kuule. Minä maksan sinulle takaisin koko raha nyt. Noin, ole hyvä. Saat laita meille nyt. Laita ne backiin, sit sä maksat tuplaan takaisin. Ei, et sä voi duunaa tolleen. Kaikki on nyt maksettu takaisin, eikö? Huomaakohan se, että mä laitoin vaan 6. Ei, paljon mä laitoin. 60. Ei, no niin kuuntele. Ei, sä maksit 60. Sä maksit 120 backin, no niin. Ei, kun minä annoin jo sinulle sen takaisin. Mä kiinnostan, että meillä on takinen backin, mutta sä maksit ne backin ifasta. Herra Juuni, miksi me lähdemme tällä jalalla nyt liikkeelle? Meillä voisi olla paljon yhteistä tulevaisuudessa. Te ette tiedä, mitä kaikki olen pystynyt tekemään. Mies, joka näyttää Turtelsilta, niin en kyllä ota ihan tosissani vielä. Herra Juuni, se oli vitsi. No niin, aloitetaanko puhtaalta pöydältä? No niin, ei selitä. Puhdas pöytä, okei. Minä sanoin, että minä tarvitsen rahaa, että onko teillä kertoa mitään, missä saisi, ja herra Juuni vain laittoi minulle ja sanoi, että olen velkaa yhtäkkiä. Kyllä meillä on jotain, mistä saatiin. Te ette tiedä bisneksen periaatteita selkeästi. Bro, mä sanon, että me kyllä tiedät, että se bisnes. Me tiedetään. Eiks niin, Katie? Eiks me tiedetä? Yeah, for sure. Ja tiiätsä... Ajakaa tossa vaikka lähikaupasta, että mä näytän, miten saata rahaa. Onko näin? Mennään siihen. Mitä se tarkoittaa? Mennään tyyliin. Tarvitseeko minä tämä Turtles-naamari, mikä sinulla on? Ai, ihan laitahan mitä vaan sun naamalla, tiedätkö? Mulla on ihan sama. Dumbass looking face, että sun pitääkö laittaa jotain, tiedätkö? Mutta herra Juuni, onko nyt raha-asiat plus minus nolla? En mä tiedä. Kyllä sä oot tavallaan velkaa meille sille. Mistä minä velkaa teille? Kuuntelit, sä oot spendannut meidän aikaa sille, tiiäks? Jää, sä oot se 120 silti. Köpö. Bro, tiiäks? Ei mennä käymään sinne kaupan. Minä en riitä halua. Herra Juuni, te olette mukavaa ja en muista nimeä enää, mutta... Joo, en mäkään muista sun nimeä, se on varmaan hyvä vaan. Okei. Herra Juuni, hän on hyvin aggressiivinen kaveri. Aura, sä et tiedä, missä päin me ollaan. Mut jotain halusitte näyttää. Ei voi naurattaa vähän tää homma. Ei voi liikin naurattaa tää keissiä. Tää on vaan rankka keissi sillä rähällistä Mikä rankka? Haluatko sä lähtää tuon lähikaupulle? Me näytetään, mitä sitä... Mennään. Minä tulen katsomaan. Hyppä meidän takakonttiin tyyli. Tulenko minä... Minne? Hyppää takakonttiin! Tässä käy varmaan hyvin. Ei jumalauta. No niin, valmiina! No. Nousu vaan ylös. Ei tämä näin toimii.
Naapuru, mä en mä näytä sun niitä flyyshiä täällä. Vetä, mä tsekkaan tuolta. Kaveri, täällä on kamera ja kaikki. Te ootte huono rosvo. Naapuru, naapuru. Minun naama näkyy ja kaikki. Lopettakaa nyt. Hei, nyt täytyy lopettaa oikeesti. Ryömit tyli tai jotain, tiiäks tälleen näin? Tiedät sä, mä tyli voi tajutko kataa sut tän jälkeen. Sulla on mustelmat naamasta, tiedät sä, ei kukaan tunnista sut. Jee, bro, ei tuu niin väliin. Ei saatana nyt. En tule. Bro, mene. Mene siinä, siinä. Kivi, sakset, paperi. No niin. Kivi, sakset, paperi. Ai, veet, veno. Miten mä saan kirjoitettua? No niin, kolmannella. Kivi, sakset, paperi. No niin, kivi, sakset, paperi, kivi. Perkele, perkele, perkele. Ei tämä voi. Vittu anna palaa nyt. Mä tarvii jonkun, pipon nyt. Me jäimme kiinni. Ei helvettiä äijät. No nää bastas. Watch that shit open now. Mitähän tässä tapahtuu? Dumbass. Ai löysi sieltä mieli. No niin, homma toimii, homma toimii. Jää, ai löysi sieltä mieli. Löytyy, löytyy. Te ette jätä sitten minua, kaveri, tänne, onko selvä? Ei vittu, jos mä tällä haamulla nyt heti kiinni. No mä tarvin rahaa polelle. Mene, mene. Helppo huntti. Ja nyt ne ryöstää mut. Okei, okay, äijät. Mitäs löystää? Sieltä tuli 50 euroa. Niin jää, vittu hyvä. Anna tänne ne. Anna tänne ne, me laitamme ne. Kolmeen päätyyn. Kolmeen päätyyn? Paitsi itse asiassa minä tein isoimman työn, niin pieni hetki, pieni hetki. Noin, siinä teidän palkanne. Pakyyti. Minä jatkan nyt matkaa tästä. No, soitellaan Juni. No, mikä hätänä? Ei riitä. Ja toi vitonen ei kyllä riitä. Rehellisesti. No, okei, okei. Hyvää työtä. Ala heittää mulla ja noita vitosia, tiedätkö? Mä sanon, kun on hyvä. Hyvää työtä. Hei, kaveri! Hallo! Sinä nukut aina. Minun papalani oli tuo sama joskus aikoinaan. Minulla on sinulle hyvä lääke, kuule. Tiedätkö, mikä siihen auttaa? Tälläin hierot korvalehtiä. Ai arvaa palata äijä antoi mulle arvo. Ei sano mun. Äijä vittu fessä vaan. Mutta minä tein isoimman työn. Mutta herra Juuni. Sinulle myös palkka tuosta. Mä sain 50. Mulla 20. Minä olen jakanut jo teille suurimman osan. Minullekin täytyy jäädä jotain. No joo, ei mitään. Eikö tää nyt ollut aika hyvä? Saat meille velkaa 135 vielä. Nyt sitten, herra. Minä en ole velka kellekään mitään. Miksi te olette noin aggressiivinen koko ajan? Te tarvitsette sen korvalehtihieronta. Se on tuo. Anna minä auta teitä. Tälleen korvalehtihieronta. Tuosta noin, katso noin. Helpottaa, huomaatko? Huomaatko? Herra Juuni, ota. Herra Juuni, ota toinen korva sieltä puolelta. No niin, nyt selvitetään, nyt selvitetään. Joo. Toivottavasti lähtee johonkin suuntaan. Terve! Osaatko kävellä? Totta kai minä osaan kävellä, olen vanha pikajuoksija myös. Mitä sä oot polttanut? Minä lopetin nikotiini aikoja sitten, se tekee pahaa. Miten kokaini? Kokaini? En mä nyt tiedä, tekisikö nikotiini pahaa noille vittu kulmakarvoille, kato nyt vähän. No minä tiedän minun kulmakarvon, mutta ei sitä nyt tarvitse kiusata minua. Jäi, se näyttää, että cool teacher. Ei ulkonäölle voi mitään. Ai sä oot kirjan pitää. Kyllä minä osaan laskea, kuulkaa. Tiedättekö, veroja ei kannata maksaa. Jos tarvitsette apua, minä hoitan, mutta olen myös aika kallis mies, mutta te tienaatte paljon. Minä olen oikein hyvä kirjanpitäjä. Okei, kuuntele. Kuuntele. Mä näen tässä, teekö se Little Wish jo?
Mm-hmm. Äijä semmonen pieni visio, tiiäks? Pieni visio, ei. Jos äijä sen legit joku kirjanpitäjä, tiiäks? Kerro. Jee, hippaaks ne keissi, tiiäks? Okei, okay, ensimmäinen tiiäks steppi tässä hommassa. Äijä sä käyt äänestää Marco motherfucking Puumposta. Mikä äänestys? Moro, pormestari vaalit. Sä käyt äänestää Marco Puumposta. Hippaaks. Onko täällä joku vaali tulossa? Jee, pormestari vaalit, tiiäks? Mm-hmm. Valitaan pormestari. Ei se käytä äänestää ensin Marko Puupposta, no niin. Miksi, mitkä ovat Marko Puupposen arvot? Ei silloin väliä, tiiäks. Jos sä haluat äänestää bisnes, tiiäks, sä käytä äänestää sitä. Okei. Okay. Elikkä me tehdään, nyt se me teemme sitä kauppaa. Moro, mä en tiedä kaupassa, mutta tää jatkuu tää keisi, no niin sä käytä äänestää Marko Puupposta. Marko Puuppo. Jää, Beet, no niin hiffaksi, niin käsit, tiiäks, tää homma jatkuu, no niin sä oot käynyt Marko Puupo. Moro, Lake, mä niin. Marko Puupo, kyllä, kyllä. Jee, tässä joku päivä voi olla, tiiäks, keissi, et... Ei, me sanotaan tarvitsit se, tiiäks, kirjanpitäjä hommaa. Joo, minä olin oikein hyvä kirjanpitäjä. 5x5, 25. Jee, mä olis hiffannut tota, ei mos... Minä tiedän. Mä school smart, tiiäks. Jaa, onks tää hyvä diili? 6x6, 36. Jää, mut tiiäks... 7x5, 35. Onks se school smart? Onks se school smart? Minä olen molempia. Molempia kyllä aikoinaan sanotaan, että kadulla olen tehnyt hommia ja olen tehnyt myös aikoinaan kirjanpitohommia. Jee. Moni toimimies. For sure. Ai, mitä sä duunat tää, tiiäks? Onks äijä joku roskiduuni, onks tehnyt jotain roskiduuni tai jotain, tiiäks? Ei, kun minulla kävi tuolla Slovakian puolella... No se on surullinen tarina. En tiedä, no herra Juuni, ehkä voimme joskus jutella siitä isäni... Ai, mä en tiiäks, bro. No niin sinä kysyit, niin ja sitten kun minä kerron, niin sitten... Nah, bro, mutta ei mua kiinnosta mikä sad stories, äijä, tiiäks? Ai, mulla ei oo mitään vanhempia, tiiäks? Okei, selvä. No ai, sitten minä en kerro. Mutsin perintökämppä, tiiäks. No niin, Beet. Mut ei sun tuli jostain mistä äijät. What the fuck? Slovakiasta oli kotoisin. What the fuck? Boleslav Farkashov. Ei, Keidi ei tiiäks miksi sä on tää maa. Ai mikä? Slovakia on tästä semmonen lento noin 3 tuntia. Mulla on sanomis Slovakian. Äijä, onks toi hyvä diili sulle, ha? Jee. Joo, mutta minä en vielä tiedä, mitä minä sanon siitä, jos minä äänestän. Totta kai minunkin täytyy jotain saada. Ai sun tulee vähän kirjanpitää on aipäin, ei saata rahaa vitus. Onko näin? Jee. Joo, mutta minun täytyy tietää myös riskit. Mitä riskejä tässä hommassa on? Moro, mä en tiedä, mistä mitä riskejä myös. Tiedättekö te, mikä on SWOT-analyysi liiketoiminnassa? No ette varmasti tiedä. Minä tiedän. Me tarvitsemme kunnon palaveri, me tarvitsemme pullakahvia ja käymme SWOT-analyysin läpi yhdessä. Ei, mä en tiedä mistä on pullakahvia. No minä tiedän ja kuunnelkaa, te saatte uusia vaatteita. Sinäkin tuo turtnesnaamari vaihtuu kultaiseen naamariin. Siinä kohtaa, kun minä alan tekemään rahaa teille kirjanpidossa, huijataan koko valtio. Ja onko pormestari teidän ystävä siis? Ei sulla ole väliä, tiiäks? Ei sillä ole vaan tiiäks same agenda. Joo, mutta tarviiko pormestari kunnon kirjapitäjä? Ei, mä en tiedä, siis siinä on oikein kunnossa. Ei se voi tarvi, mä en tiedä. Ei se voi tarvi. Okei, asia kunnossa. Minusta tuntuu, että me alamme löytämään tässä yhteistä säveltä, eikö? Ei, jotain tolkuista. Koska raha kiinnostaa. Ystäviä tässä ei tarvitse olla, mutta business on business, eikö? Jee. Se on juuri näin, no niin, herra Juuni. Ai, yksi teppi tässä keisissä, kun ovelta mun nimi, mä oon Huuri ja Naa. Herra Juuni. Jee, bro, Huuri. Uuni. Herra Uuni. Ai, Huuri, you know? Juuni. Joku päivä vielä Uuni, me nauretaan. Bet. Tai mä en kyllä nauraa hirveästi, koska se on rankki keissi. Okei, mutta huumori täytyy olla elämässä, tiedätkö? Jee, for sure. Herra Juuni, sinun täytyy sanoa ystävällesi joku kerta, että nuo hiukset, sinä tiedät kyllä mitä tarkoitan. Nah, mä oon interesting case, että sinulla on kyllä perfect hiukset sille. Onko ne? Okei, pahoittelu. Jää, ne on kyllä ne natsoa sille. Okei. Haluaisi nää mun hiukset. No näytä sinun hiukset. Ai, bet mä näytän.
Laita myssy takaisin nyt, herra Juuni. Te olette liian hauskaa. Te olette komikko. Minä kirjapitäjä, yeah, sinä tästä, komikko. Bro, tästä kysymys mä pidän tuota ja shaisti naamalla, kun hippalt, jengi nauraa mulle, jengi nauraa. Joo, me keksitään jotain nauraa sinulle no kyllä. Minulla on yksi vanha tuttu, joka on parturi. Ei huolta. Mutta se siitä, bro, se ei kerro teistä, te olette ihmisenä jossain aivan ihana silti. Jää, yeah, yeah, mä tiedän, mä oon ihana, tiiäks. Ladies go loud. No kyllä vain. En epäile yhtään. Te olette niin yeah, jykevä no, mies. Jää, no niin. Hifa, minä äänestän Juponen. Yeah. Jutta, minä tarvitsen sopimus. Ai, millaisen sopimuksen sä tarvit? Kirjallinen sopimus, missä lukee esimerkiksi koeaika kirjanpitäjälle ja me sitten semmoinen, että minulle ei tehdä fyysisesti väärin. Jää, yeah, on kurssi tehdä mitä väärin. Ei, mistä ei, mä teen sulle kirjallisen? Ei, en mä osaa sellaista tehdä. Etkö sinä osaa kirjoittaa? No minä voin pitää teille myös äidinkielet junni. Mä osaan mun nimeä ehkä kirjoittaa, mutta en mä osaa. No okei, okay, no mä uskon, että olette lihakset tässä porukassa, niin ei sinun tarvitse kirjoittaa. Minä hoidan kirjoittamisen. Ai, no toi kuulostaa hyvälle kyllä. No ottaako herra Juuni minun yhteyttä vai kuinka teemme sitten? Ai, mikä mä äänestän sitä puukkosta ensimmäisenä. Me voimme tehdä sillain, että luottamus ja luottamus, niin minä annan jääni, yeah, ja te annatte minulle myös luottamuksen kirjanpitäjäksi. Yeah. No niin. Onko sovittu? No niin, on kova. Jää, yeah, kyllä mä voin. Me lähdetään äänestä. Minä luota teihin sitten, okei? Okay? Jää, yeah, hyppä mun kyytiin. Jää, jääks keidi tänne? Minä hyppä kyytiin. Ai, mä käyn broukalta, tiedätkö? Anteeksi, mikä teidän nimenne olikaan? Jää, yeah, mä oon Kevin. Kevin, hauska tutustua. I'm Keith. Jää, hyppä kyytiin. Mä muistan se. Ei sinä kuuntele, että tää on iso keissi, se päätit tonne tiiäks Southsidelle tiiäks Hiffaks. Ei se on iso keissi tiiäks, me otetaan joku. Paljonko teillä on liikevaihtoa kuukausi? Mä en kyllä rekittiä yhdessä. En mun mielestä duunista tiiäks, en mun työtä. No meidän täytyy pitää pjalvari. Tiiäks mikä tää place on? Minulla ei mitään hajua. Jee, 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 äijät on kaupungin talo. Kaupungintalo, okei, okay, okei. Okay. Pitäisikö teidän ottaa tuo, kun minä olen myös neuvonantaja sitten, tuo herättää epäilyksiä tuo teidän myshy. Bro, voisitko ottaa myshy pois? Ota nyt myshy pois, kun menemme antaa ääni, kato matalaan tasoon. Herra Juuni. Herra Juuni. Et voi nauraa mulle, bro. Anteeksi, ei naura aina. Hui, hui, hui. Älä tulla. Mun friendi tuli äänestää tänne. Terve. Äänestys, kyllä vain, kyllä vain. Jee, tällä äijällä, tällä sä voit äänestää, tiiäks. Täälläkö äänestys toimii? Jee, jee. Herra Juuni, tuletteko vielä käymään tässä ennen? Minä tarvitsen jonkinlaisen sopimuksen. Laitatteko tekstiviesti minulle, että kirjanpitäjä paikkanne on sovittu ja allekirjoitus tekstiviestitse? Moro, en mikään allekirjoitus. En mä oikein duunan mitä allekirjoitus. Sinä vain ottaa puhelin ja laittaa minulle... Kuuntele. No niin, kuuntele. Herra Juuni, ei. Minä... Herra Juuni, minä tarvitsen vakuutus. Se on vain tekstiviesti. Lupaatte siinä minulle kirjanpitäjän paikan ja minä annan äänen. Niin kuin isäni sanoin, reilu kauppa se on mikä kannattaa. Ymmärrättekö? Lizard Lu... Mä olen vahingossa, kun video pois. Mikä tämä video on? Tämä on varmasti tosi hyvä vakuutus minulle. Hmm. Voi duuna meille kirjanpitohommia. Terveisiä, Uuni. No niin. Jee, yeah, tosta on. No niin. Eiks toi kova? Toi on kova mielestä. Muistit, että tiiäks, sen tietokoneen painoi sitä vihreä kohtaa. Eli Fallos Luttinen. Fallos pitää huolta.
Naabro, ei sinne. Marko Puponen. Ja Marko, motherfucking Puponen. Fuck those old guys. Hän on robotteja ja muut. Hiffaks, hän mä heittän robotteja. No muut on robotteja. Äänesi on vastaanotettu. Ja Puponen. Jee. No ne äiti. Se on siinä. Tästä alkaa. Äitä era alkaa nyt, tiiäks. Äitä arc alkaa nyt, tiiäks. Hiffaks. Mikä era? Äitä uusi vaihe sun elämässä. Uusi vaihe? Kuulostaa hyvältä. Kunhan raha liikkuu, se on tärkeintä. Äitä, tiiäks. Ai mä sanon sulle, tiiäks. Siitä se alkaa, kuule. Siitä se alkaa. Tää lähtee tästä, tiiäks. Kuulostaa hyvältä, herra Juni. Onko siinä duunalla mitään duuneja, tiiäks? Ai mitä noi duunat, tiiäks? No olen minä kaikilla se tehnyt, mutta tiedätkö mitä minä rakastan yli kaiken ja haluaisin vielä joku päivä toteuttaa? Ei sano mulle, sä rakastat jossain tiedätkö. Minä haluan oma tekee. Vaatemerkki, oma vaateliike. Minä rakastan muotia. Onko teillä toimisto valmiina, missä on kaikki paperit, kirjanpitovälineet, tietokoneet? Kyllä järjestyy, tiedätkö sit kun tarvii niitä. Okei, okei. Kyllä järjestyy. Tässä on mun kämppä, tiedätkö? Tässä sinun kämppä. Käydäänkö katsomassa? No, bro, ei tarvitse mennä enää, mutta tiiäks. Ei se löydät mut täältä. Ei se sinun koti ole, sinä huijaa. Mä voin näyttää. Tsekkaa, ei se pääse tosta sinne, sinulle avaimen mun kämppä, tiiäks. No niin, pääs, katso. Tää on niinku tomaattien tomaa. Se näyttää hyvältä. Ooo. Jee, ei se mun mutsin kämppä, tiffaks. Teidän äitillä on hyvä silmä sisustaa. Jee, äijä sillä oli. Hiffaks, äijä sillä oli. Hiffaks, älä viitsi, herra Juuni. Minä... I miss my mom so much. I miss my mom so much. Herra Juuni. Minä otan osaa, mutta kuuntele. Teidän äiti katso sinua ja sinä tehdä hänet vielä ylpeäksi. Me teemme sinulle paljon rahaa. Mä teen nää kulmat ylpeästi. Juuri näin, herra Juuni. Mä tsekkaan, onks sun auto täällä? Joo, minä katson. Yo, what's good? Marko Puponen go one vote. Tunne 6. No niin, minun auto olla täällä. Yeah. Hei, herra Juuni, olemme yhteydessä vielä. Yeah, bet. No niin, terve. No niin, eikä noitten kanssa saada jotain. Setti. Hyvä.